Toi Arttu painoi liian lujaa. No, mä painon ihan hiljaa. Se, joka kehitti tämän juuri, niin saa kyllä kehittää vähän paremmaa Eskera noin. Tää painettiin vaan toi 3 puokkia, se yhtäkkiä vaan halki, se on Ertsa Mä väärä. painon ihan hiljaa työnsin. Eiks Se ei mennyt sisälle. Toi näyttää enemmän siltä, että se olisi niinku koottu. Ja sit uudestaan. Laitetaan uusiksi. Kokeillaan nyt, jos Mä sanoit Sampo silloin viimeksi, että siinä kultaisessa 3 puokissa on jotain epäilyttävää. Jotain epäilyttävää. Siinä oli jotain niin epäilyttävää. Tää on muuten, Se vaan räjähti käsissä niinku ihan kappaleeksi yhtäkkiä. Ei helvetti. Mitä kuuluu? Kuuluu tähän. Muuten, mulla on ehdotus. Jos me äänitetään sellaisia, mihin tulee myöhemmin basso päälle tai rummut päälle, niin katsotaan äänittää Metronomin kanssa, niin siinä on yhteen. No, tää kohta. Onks meillä metronomi? Tuossa pianossa on. No niin, heitetään tosta. Tässä on ihan valmiiksi Metronomi, tulee nyt Sova Jeriksen korkein. Noniin. Jep. Koska sitten, kitaran kuitenkin tempo ottaa jossain vaiheessa vähän vaihtua. Niin jos metronomi on siinä, niin sitten ei. Ai niin, tässä on vielä erikseen videoeditointiohjelma. Voi editoida make-up-materiaalia musaa. Wow. Turhaa vai turhaa? Sampo muuten. No mitä? Jos me jossain vaiheessa äänitään rumpuja, niin tää pöytä joudutaan siirtymään myös tonne. Koska jos me tarvii noin samat kulkeet. No ei oo paihaa, kelle niitä voi siirtyä. Joo, tuli vaan mieleen. Välijuhlutus. Eli siis pöytä joudutaan taas siirtymään. Tuli tos mieleen, että Entäs se niinku semmonen, olisiko tempo joku 130? siis kato, kun metronomi, ei mulla ole liittynyt sitä täältä mäkistä tähän kumminkaan muuta kuin silleen, että täältä tulee mäkistä tamaraa. Niin tietenkin. Saadaanko me mistään sitä? Lisää piuhoja. Hei Venaa! Jakajaan jakaja. Eikö sä saa sitä ihan muuten vaan tosta niinku kajareista? Ei tää siitä vaan ulos. Mut sit se ulostulo taas mikä... Eikö niin joo? Joo, ei mitään. Katsotaan. Metronomi. Noin. Kolme. Sun pitää ottaa sit varmaan yksi koppa. Onko meillä muuten mikkisääntöjä? Nyt pitää. Eiköhän täällä oo. No sit tähän sit se... Tää on se. Joo, mut ne vois tuoda tänne valmiiksi. Vaikka Joonas tai joku Pullis. Onks Pullis täällä muuten? Se tulee tänne jossain vaiheessa. Se tulee sit niinku syö 7 aikaa varmaan. Eikö sulla ole nauhoitus päällä? On. Opa. On. No niin, nyt riittää. Loput saa gold esityksessä. Joo, mennään sinne. Tuo oli aika hyvä. Se oli ihan hyvä. Voi luuppata sit, jos haluaa jotain yksittäisiä pätkiä. Sampo, kuinka Kollen bassot oli siellä? Sä et tossa bassoja. Ei nyt ne on tasoiset normaalit. Okei. Voinko mä kuulla sen? Mä mietin, että kansiks sä ruveta äänittää bassoraitaa? Siellä voi heittää vaikka joku semmosen etnorumpu juttu. Semmonen. Tää on tuttua aloitusta. Jos et tökkii joku sinapsi sitten pattava. Vähän napsii. Se olisi voinut ottaa vähän klearina. Jos mä nappaan tätä joku sit.
Pitäisikö me ottaa vielä tällainen samanlainen Clear-versio? Voitais ottaa. Kuulostaa paremmalta tälleen, kun kuultiin ilman, että... Kyllä. Se kuulostaa ihan mitä hyvältä niinku tälleen. Aina. Onko tossa? Miks mä olin? Ja pystyn... Mä tein joku oli kulku siihen. Jos mun tässä joku lappu. Onko tää? Jos joku tietty sointukulku, niin sitten voit helposti katsoa Niin siihen mä tein just bassokin. sitä samaa, että tässä on nyt jotain diipatapauksesta. Kyllä minä. Tuolla. Tossa on. Tuolla. Nähän saadaan nähdä, että se on. No se on käytössä D-mollia ja... Eli just... Niin. Mennäisikö niin? Mietin just